Teleportti. Kaksi putousta. Devil's Reef, voi ku kiva. Tää on todella hyvä paikka olla. Se laiva oli menossa täysillä sitä kohti, että... Niin saa karkotettua ampumalla 5 kertaa laivatykillä päähän. 5 laukausta päähän riittää, niin kuin laulussakin sanotaan. Ja urania niin kuin on ilmeisesti törmännyt riuttaan. Some of the wreckage from the Urania has floated ashore. Jaha. Mulla on aseistus edelleen. Mikä on varmaan ihan kiva juttu. Tässähän on äärimmäisen hyvät nää vesiefektit niin kuin sen aikaan nähden. Mutta on ilmestynyt 2005. Aha. Okei, toi oli hyvä idea. What the hell? Aha. Ansaluukku. Ai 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 ai. The winds here are fierce, and there isn't much shelter ahead. I need to be careful. Things need to be lucky for worship and land of the gods. Oh no. Oh no. Strangely carved disc. Nyt täytyy vaan niinku olla varovainen näiden hyppyjen kanssa. Ekalla kerralla olisi ollut helpompaa. Noin, nyt päästiin siitä ohi. Tää taas näitä juttuja. Aalto tappoi. Ehkä me otamme toisen reitin. Hop, hop. Tämmönen bunny hopilla tää menee. Näköjään. Taas näitä. Miten se tykkää sen maamu? Haulikolla. Ei tykkää.
Tämä on pyllystä. Okei. Täällä on kaikkea tämmöstä mielenkiintoista. Okei. Tää on aika eksplisiittinen. 2 levyä. 3. levy. Salatia. An old pulley. Mun mielestä tätäkin tarvii johonkin. Voiko mukava. This lever is the only object in the hoard of treasures not constructed from gold. Siinä on jonkinlainen... Kummassakin on riskinsä. Kun tässä ei pystynyt tallentamaan. Se kannattaa olla nopeutta näissä mutkissa. Ei kannata mennä merelle, koska... aallot on vaarallisia. Ja sitten... no, täällä ei ollut mitään. Hetkinen. On tää 2. Sivussa. Täällä on tallennuspiste. Mä mietinkin, että tonne on pakko jotenkin päästä. Tässä on pakko olla jonkinlainen tallennuspiste, koska toi näytti tosi hazardilta. Tosi hazardilta. There's a plate in the rock here. Something has been removed. Täällä tapahtuu jotain jännää. Niin, tässä oli ansat! Mä en tiedä, miten mä selvisin tästä. No niin, voi kun kiva. Paitsi että... Indiana Jones-taktiikka. Valtais pelkää edelleenkin korkeuksia. Oh no. Sinne pääsee ihan normaalisti. I can't pick it up. The claws are locking the gem firmly in place. I don't understand the symbols. Miks meillä on ollut tämän käännös? It appears to be a map. You need to press a button to activate the sequence. It appears to be a map. You need to press a button to activate the sequence. Tätä piti johonkin käyttää. Mikä tää? There's an intricate design carved into the button. It must have held some sort of decoration. Aha. It appears to be a map. You need to press a button to activate this. I can't pick it up. The claws are locked. Ruutilla oli kyllä melkoinen tää. Melkoisen tärkeä tää näin tää. Tää aika nopea näköjään sitten jos tietää mitä tekee, niin... Ja punainen piti pistää tähän näin.
Okei. Okay. Nice. Pääsimme johonkin. Pääsemmekö paholaisriutalle? Niin tässä on tää kivi. That's one hell of a drop. Tipahdimme. Pikahissi alaspäin. Mukavaa. Ehkä tällä kaverilla on jotain traumoja. Tämä olen minä itse. Walters. Artfield Tunnels. Näköjään niihin. Tää oli tosi nopea kappale kuitenkin, vaikka tässä oli tota... Ehkä sen takia, että mä oon pelannut tänä aikaisemminkin. Täytteiset tunnelit. I wonder why. Ihan oikeesti, miksi täällä olisi tuulta tällaisissa tunneleissa? Kertokaapas se. Shut down that barrier. Ah, siellä on sukellusvene. Joka ampuu torpedoilla energiakuppua. Se jostain kaukaa niin näkivät. Niitä toi portaali on niin pitäisi aktivoida periaatteessa. We were supposed on the return so soon. Never mind that. Where the hell is Robert? Your brother's been leading the children in prayer with Mother. We don't have time for this religious nonsense. There are troops packing the streets, and the border's been completely overrun. It won't be too long before they find out about this place. I've made certain the temple's well protected. There's plenty of men patrolling the main hallway in prison. Good. The barrier has got to hold. Keep on your guard, and check the entrance from the reef. I'm going to the lab. I'd better keep my head down. I've got a much better chance of survival if they don't know I'm here. Tietysti mä voisin yrittää niin. Katsotaan, onks mulla sitä pukkua. Mun supersorkkarauta.
Se siitä stealth-tehtävästä. Okay. Se siitä stealth-tehtävästä. Kuuluko muita askeleita? Niitähän oli 3 vartijaa, eikös? Tää on todella lyhyen kantamatkan ase, mutta... It's written in some... According to the text, the gateway can only be activated by those bearing a sacred charm and uttering an ancient chant. Sacred charm ja ancient chant. Okei, eli etsi esine ja... Jaha. Niinpä tietysti. Well, well. What do we have here? I don't believe you have an invitation to our little party. Just check the guest list. I'm under the section for fellows that ain't ugly freaks. Tää on kovaa päätää. Throw our jester friend here in with the lab rats. I'll deal with him on a more intimate level later. Increase the security levels. Check the area. Make sure he's alone. Vartija vai? Tää on sinun selli. Okei, 2 vartijaa. It won't open. It's just an old chisel. Tässä vaiheessa teemme tämän. Näköjään tuli aika nopeasti tää tallennuspiste. It won't budge. It won't open. Jaha. Naapuri valittaa, niin mehän tehdään vankilapako sillä aikaa. Joulupukki. Okei. Terve. Okei, tänne. Onneksi ne on tyhmiä. The door's bolted shut. Oi ei, oi ei. Missä mun aseita? Se on vähän helpommin sanottu kuin tehty, että niin... Silloin juoksee, kun ne kattoo muualle, koska sitä ei... Taas kerran, siis tämän takia meillä on stealth-peleissä ne indikaattorit, että silmän kuvaketti niin kuin pään päällä, että näkikö se sut vai ei, ja... Näin edespäin näytetty jopa se aika, mikä menee siihen, että sut havaitaan. Joko sillä, että se muuttuu punaisemmaksi, tai sitten siinä on joku tämmönen silmän kuva, mikä avautuu. Tai jotain muuta tällaista graafista indikaattoria.
tuo jää tuonne sillan toiselle puolelle näköjään. Jos sen perässä voisi hiippailla. Mä näen sen kalju tuosta no, tuossa kohdalla. Tämän takia tää on hiippailu tässä tosi vaikeeta hallita, koska siis on niin vähän oikeesti niinku avattu sitä pelimekaniikkaa pelaajalle. Et pelaajalla pitäis kuitenkin UI:n tai jonkun muun kautta niinku selkeästi kommunikoida, että mitä on tapahtumassa. Mikä on sen vastustajan tila ja muuta sellaista. Ja nyt mä aion niinku juosta vaan näitten ohi. Ei, hiippailemalla pääsi. Ajoitus oli just oikee. YouTube-videoihin, versioihin mä leikkaan vaan nää onnistuneet yritykset, eikä 20 yritystä, mitkä eivät onnistuneet. Toi Tommikanikin on vähän sellainen niinku tuuri ase, että tää piti ottaa. Lähtikö ne perään? Joo, ne hukkas kontakti. Okei, tää on hyvää tota noin niinku hyvää viestintää. Et sen takia niitä on niinku... Okei, nyt niillä on niinku periaatteessa jonkinlainen hälytystilanne päällä. I'll need to decipher it. Ai niin, multa onkaan kirja. No, totta kai ne on Book of Dagonin ottanut multa pois. Sillä lailla, että... Kiitos, kun toit meille. Tämäkin on hyvä. Munakoison kuva on ihan hyvä. Hyvä tota noin niinku. Hyvä tähän väliin. Vesiputouksen ääni. Ouch. Tää on kärsinyt vähän tämä paikka vuosien varrella. Tästä pääsee ylös. Mitäs muuta täällä on? Jaha. Tässä on taas näitä. Aika paljonkin itse asiassa. Joo. Ei, emme mene tuon suuntaan. Noin meritähdet syö ihmisiä. Eli ainoastaan niinku toi... Tämä reitti on nyt oikein tällä hetkellä. Tästä pääsee.
Aa, tänne näin ja sitten jotenkin hetkinen tänne ja... Miks mä tullut tästä? Joten mikähän pointti tässä nyt sitten on? Sitten tohon pitäis hypätä kai te, kai sitten. Täältä, eikös? Tänne pääsi, joo. Niin siellä oli takana tämmönen outoja kulmia tässä pelissä, mutta ehkä se on niinku... menee Tulhumythoksen kanssa yhteen, että on outoja T-risteys. Menimme vasemmalle. Okei, emme mene vasemmalle. Kyhän peli antaa minun tallentaa. Between the laboratories, the chief of the warrior's shot and shield. The outsiders have not been able to rush through the barrier. Mother Song is holding. There are many joining in prayer. Excellent. Dismissed. What the hell do you think you're doing, Robert? We're in the middle of an invasion, and you've got Aurora singing hymns! You're a fool, Sebastian. I command the Order of Dagon, not you. The research must be protected at all costs! I've shut the lab down, Sebastian. What? This is madness! This is Sparta. Can't you see how far Hester's come? Your trivial experiments are of no concern to me. All energies must be directed at completing the translation of the tablets. The work of my great-grandfather must be finished. Take your worthless body back to shore. You are of no further use to the Order. That's not going to happen, Robert! Okei, tälläkin vähän kovempi tyyppi, sampuu sitä käteen. Jaha. Voi ei. Ja pomotappelu. Ouch. Joo. Tämmönen pomotappelu. Between the laboratories, the chief of the warrior's shot and shield. The outsiders have not been able to rush through the barrier. Mother Song is holding. There are many joining in prayer. Excellent. Dismissed. What the hell do you think you're doing, Robert? We're in the middle of an invasion, and you've got Aurora singing hymns! You're a fool, Sebastian. I command the Order of Dagon, not you. The research must be protected at all costs! I've shut the lab down, Sebastian. What? This is madness! This is Can't you see how far Hester's come? Your trivial experiments are of no concern to me. All energies must be directed at completing the translation of the tablets. The work of my great-grandfather must be finished. Take your worthless body back to shore. You are of no further use to the Order. That's not going to happen, Robert! Shasa, Kisha, Nagle,
Ja push. Loitsun. Just toin. Toi tekee ikävästi vahinkoa. Ei tää Darth Vader iskua. Okei, okay, toinen toisen päähyökkäys periaatteessa. Can't hide from me. Okei, saa kaksi kertaa ehkä hyvänä säkällä työtä. Mitä? Mä sain tapettua sen. Jee! Book of Dagon. Pitäisikö mun... Mulla on vaan nyt puukko sitten tällä hetkellä. Eli ongelma ei ole ratkaistu. Mun täytyis varmaan jossain niin tallentaa ennen kuin... Voi lähteä tota no niin. Mutta joo, tää oli sentään pommo tappale. Luultavasti ne on pistänyt johonkin lähelle sen niinku symbolin tosiaan, niin kuulen kyllä askeleet. Voi kiva. Siistii. USS... Swordfish. Saatto olla Swordfish. Tai sitten mä muistan niinku vaan, että mikä se on oikeesti. Noni. Ensiapua löytyy kyllä. Ja nyt mä myrky tänne. Miksi se on kärsii sen mielenterveys? Toi ei ollut hyvä idea. Ei ollut todellakaan hyvä idea. Miksi en mä pysty tallentamaan? Tämä on periaatteessa niinku kaksi pomotappelua. Liinataan coverista ulos, niin se näköjään toi. No niin. Vielä mä en nyt myrkytä. Olis mulla liian luoteena. 14. Tää on se iso paikka. Okei, ja siinä on vielä.
Se on poltattu se ovi. Tärkeä ammutaan. Tuota ylhäältä ampu. Eikö joo, työ ylhäällä menee. Se oli se mikä mä näin itse asiassa. Nyt mulla ei olekaan enää luoteja. Tai sitten en, mä en muista tuota... Eikö joo, tästä tultiin. Kyllä. Joo. Tää on varmaan suoritettu tää osuus. Tää on syvältä! Mulla ei ole aseita taas vieläkään. Unlocked. Looks like some kind of laboratory. Yes. Oi ei. Paitsi että... Miten mä tän selvitään? Ne osaa... Joo, om. No kestää ihan liikaa. Ei tässä on niinku siis... hirveesti mitään järkeä tämmöisessä pelaamisessa. Yes. Turva. Nyt tosi nopeasti. Kenne on noin kävelee nyt poispäin. Se kattoo kyllä tänne. Etkä nää... What? Eli labralle vaan mahdollisimman nopeesti.
Tallentaisi uudestaan tuossa labrella ja... Selvittiinkö? Me selvittiin! Yes. Nyt tätä voi tutkia oikeesti. Tää on pistolivuote. Ihan turhia. Notes of Esther Marsh. Prison Tender's Pet. Most of these experiments seem to have been carried out. Cursed! I'm cursed with this vile plague! Okay, hän on entinen ihminen. Ah, shit. Joo, voi sen niinkin sanoa. Stranger! I beg you, put me out of this misery! I need your help. I have to get into the temple. Only those loyal to the Order have access through the main doors. But there's an old passage. A passage that runs deep beneath the temple. Though I warn you now, outsider, tread cautiously. I've heard talk of ancient dwellers play in those dark depths. An evil from a forgotten time. This just keeps getting better. So how do I get down there? Explore the abandoned areas. That is all I can tell you. Now, please, kill me and my pain. Kill me! Put this to end. Okay, Sunny työ menetti. Okei, 10 luotia. No, I can't think straight. No, here. Tää ollaan hyvässä kunnossa. Onkohan mulla yksi vai kaksi luotia? 4 luotia. Okei. Okay. Tää riittää ehkä yhteen. Yhden kaverin eliminoimiseen. Tässä on mielenkiintoista kotikasvatusta. Tietysti se on lihansyöjä kasvi. Kuinkas muuten? Tämä kostoreissu eikö onnistu, jos sulla on vaan 4 luotia. Tää joku. Taas haulikon luoteja. Ja onko ne? Oh, yes. Yes. Noni. Mä en tiennyt oikeesti, että mihin pitäis niinku juosta, niin.